nyt on niin säihkyvä. Arpaa, että Veikkaus lahjoitti lasikki siihen draamattamiseen. Joo, mitä siellä luki? Siellä oli jotain mahdollisuuksia. Ja sitten lahjoittiin vielä lisääkin näin. Että täällä oli tämmöiset karttamundit mahdollisuuksia ja lotto, mikrokuituliina. What a Belgium. Tuommoinhan minä kyllä tosi oikein. On tämmöinen, joo, tämmöinen lottolätkä ollut. Kannatti haukkua pajatso arpaa. Eiks niin? No, ne nyt vaan sai, kun meni hakemaan vähän voittoja tuolta. Tämmöistä jalokiveä. No. Kovin säihkyy ja on värikäs ja neonvärinen. Ja jos näkisi, niin nuo kimmeltäisi noin heiluttelemalla. Joo, hieno painatus kyllä. Ei siinä mitään. Katsotaanko voittoluokat? Siellä on 20 voittojakin niin tosi paljon. Ja 6000. Kyllä, niihin on panostettu ja niitä mainostetaan. Ja 150 000 euron voittoja on 3 kappaletta. Tarpoja on painettu 1 000 000. Joo, eli vähän reilussa neljännessä on voitto. Joo, ja katsotaan sitten eteenpäin. Ja milläs tänään draaputellaan jalokiveä? Tämmöisen. Siellä on 2 druplaa joltain vuodelta. Voi olla, että on käytetty kolikkoa joskus aiemminkin, mutta en 98. muista. Joo, 98. Melko uudehko. Joo. Ja ei siinä muuta. Minun numerot, sinun numerot. Ja 3:lla sitten lähdetään metsästämään sieltä. Ja 3 9 ja 41. Ja ne pitäisi nyt sitten tää timangien alta löytyä. Onnistuuko täällä tiisaaminen? Joo, näyttää hyvältä. Neljä. Joo, ihan hyvin lähti liikkeelle tämä. No siellä on eka huti. 15 ja sinne olisi saanut 100 euroa. Joo, ihan hyvä summa sekin olisi ollut. Joo. Jaha. 19. Eikä olisi ollut edes onnen numerokaan. Moi, että. Tää voitto. Joo, katsotaan mitä se viimeinen rivi sitten lupaa. Jaha. Hetkonen. Jaha. 18. 18. 500. Voisi tulla sillä. Ja 0. Joo, mistä lähdetään tiisailemaan sitten? Mennään sieltä. Kato! Aha, se oli siellä heti ekas. Katsotaan nyt sitten muut auki, koska se voi muodostua useammastakin summasta se voitto. Ykkönen. Ja tällainen. Esimerkiksi, että jos siellä on 200 voitoissa, niin voi olla 100 ja 100. Silloinkin on käynyt joskus. Ei nyt siis 100 kohdalla, mutta muiden summien kohdalla. 20. Joo. Ja tuolla oli vielä toinen 45 meni. Joo, se oli 41. Ja se oli 50. Siinä ei voi olla 3:sta. Vielä. Joo, se oli 500. Täällä pitäisi olla 39. Ei, 4. Eli kyllä se on nyt tuosta yhdestä sitten kiinni ja siellä on nyt sitten se summa, mikä siellä on. Täällä on sitten omat takas varmaan. Kato. Olisiko se vaan 10? Se oli kuule vaan 10, eli tuplana tuli takas. On se tuplat, hei. On se tuplat. Mä voin ottaa sen, jos et sä haluaa. Kyllä, joo. Ja ei siinä hyvin lahjoittu Veikkaus. Tää on oikein hyvä arpa tää jalokki. Draamuttakaa tekin. Mutta siis tätä nytten niin kun verrattuna niin muihin, niin tässä on nyt hyvä raaputuspinta. Joo. Tästä lähtee hyviä, tää on liukas. No se oli varmaan toi ruplan kolikko. No niin. Joo, siis tässä on kuule nyt leikkiä laskettu. Kyllä. Ihan itse pyysin, että onko teillä mitään veikkauskäänsä. Ja sehän kaiveli sieltä, se mies sieltä tiskin alta. Täällähän on kuule vaikka mitä. Ei meitä ole mitenkään silti lahjattu. Paitsi tällä ei näy. Tuli lahja tuokin. Itse maksettu.
Joo, mutta ei mitään. Kerrankin. Kerrankin voitti. Joo. Yes. Okei, okay. Moi moi. Moi moi.